myös fansiitin ja Elisa Viihdesportin katsojat tänne Kankaan Monttuun takaisin ja Ponssi Klubille. Täällä on juuri ottelu IPK ja Kokkola Hermeksen välillä päättynyt erittäin tiukkojen ja jännittävien vaiheiden jälkeen. Kotijoukkue IPK on 3-2 jatkoaikavoittoa. Ja pitemmittä puhetta annetaan ensimmäisenä puheenvuoron vierasjoukkueen Hermeksen päävalmentajalle Ari-Pekka Pajuluomalle. Mietteitä illan ottelusta. Joo, kiitos ja Jasille onnittelut voitosta. Oli hyvä tasainen jääkiekkopeli ja reilua rehtiä kamppailua. Ja virheitä puoli ja toisi. Mun mielestä meidän joukkue otti taas askeleen niin kuin yhteisen pelin suuntaan ja pystytään varmasti parantamaan paljon, mutta otettiin taas se askel ja siitä mä oon tyytyväinen. Jätkät jätti kaikki kentälle, mitä oli tänään jätettävissä ja kunnioitetaan tulosta. Ei tässä ole se ihmeempää. Jatketaan huomenna arkeen ja mennään eteenpäin. Joo, sitten päästään ääneen kotijoukkueen päävalmentaja Janne Sinkkonen. No joo, tuossa kerkesi Maukalle sanoa, että se mikä on ainakin vierasjoukkueessa muuttunut vahvasti, niin on työmoraali. Se näkyy jo tuossa, kun katsoi edellistä heidän ottelua. Ja sen kanssa meillä oli hyvä työmoraali itselläkin siitä, mutta me jouduttiin, niin kuin Maukka tuossa sanoi, jouduttiin pistää itsemme myöskään täysin likoon, että nuo pisteet olisivat päättyä ihan miten vaan, että kumpi tahansa kolme saada tai toisinpäin näin, mutta ajoittain vietiin peliä, ajoittain oltiin pahasti perässä, että se vähän pelin kuva oli, että ylös alas toi, että paljon virheitä kiekollisessa pelaamisessa, ennen kaikkea tokas eräs, mun mielestä se oli vähän niin kummankin joukkueen pelaamista. Jos tuo meidän maalipaikka-analyysi piti paikkansa, niin kuin Kurkisella yleensä pitää paikkansa, niin siellä tarvittiin 6 maalipaikkansa tokas erässä, kaikki oli siis yhteensä kaveria meni, niin ne oli niin kuin kummankin joukkueen omista häkseistä. Ja se kuvasta toka erää, se vähän lähti laukalle, mutta kolmas erä, niin kuin ihan hyvä jääkiekko. Mielestäni oli hyvä jääkiekko-ottelu kaikin puolin, varmaan viihdyttävä ja jotenkin tyytyväinen, että me voitettiin ja saatiin tuo lisäpiste tuolta. Niin voittaminen on kuitenkin tämän homman tarkoitus. Ja hyvä näin. Joo, varsinkin tuossa toisessa perässä niin silmiinpistävä homma oli se, että IPK-ylivoima-aikana Hermes loi ne vaarallisimmat poikat alivoimalla ja siitä pikkusen se toinen erä myös ehkä Hermekselle kääntyi. Mikä oli siinä sitten homma juju, että näin pääsi käymään? No joo, erikoistilanne pelaaminen meillä on ollut yleisesti hyvää tällä kaudella, että ratkaisumaali on ylivoimalla, erikoistilanne pelaaminen on sitä kautta ei ole tyytyväinen, mutta se oli kieltämättä, mikä se siinä käänsi, että kaveri ottaa läpi ja 2-1 siihen samaan hetkeen käytännössä. Se on sitä huolellisuutta ja meidän piti antaa vähän kiekolle tuki siinä, aina tuohon oli, että kaveri painaa sitä alueelle viennissä tai päädyn kautta, jos pelataan, niin vahvasti sitä kiekkoa ja se me jätettiin tekemättä siinä. Kaveri risti kiekot ja me ei oltu niissä hereillä. Sen jälkeen kieltämättä oltiin perässä, että onko se sitä momentumia sitten, että kaveri otti sen momentumia ja me oltiin sitten perässä. Niin En osaa sitä sanoa sen tarkemmin. Hyvä, kiitoksia. Loistavaa jääkiekkoviihdettä kumminkin joka tapauksessa täällä Iisalmessa tarjoiltiin. Ja onko medialla kysymyksiä? Ei tunnu olevan, niin päätetään tilaisuus tähän. Ja kiitoksia. No niin, kiitos. Hyvä, kiitoksia.